Etelään, pallo, pallo, pompi länteenkin, pallo, pallo, itärajan taa. Pallo, pallo, nousee portaitaan, pallo, pallo, huoneeseen. Pallo, pallo, on nyt sinulla, katso mitä pallollasi teet. Pallo lentää. Pallo ui, pallo juoksee, pallo pui. Pallo, pallo, hyppi yli vuorien, pallo, pallo, vieri laaksoihin. Pallo, pallo, maalla lomailee, pallo, pallo, pompi kaupunkiin. No, ovatko kappaleet liian yksinkertaisia tai liian lapsellisia? Päättyköön kukin tykönään. Mutta uskoisin, että meidän on välillä hyväkin kohdata maailma uusin, avoimin, ennakkoluulottomin silmin. Voidaan sitä sanoa, että se on lapsen silmin maailman kohtaamista, mutta ei se välttämättä tarkoita sitä, että se merkitsisi taantumista taikka sen aikuisen harkitsevan älyn hylkäämistä. Vahvimmat biisit on ehkä sellaisia, että ei ne mulle itsellenikään ole täysin vielä 30 vuodessa auenneet, mutta iltahan on vasta nuori. Ehkä juuri tämän esityksen myötä valkenee esimerkiksi mistä on kyse kappaleessa Vedestä nousee kasvi. Kiitos. Se lienee melkoinen hitti näillä leveysasteilla. Aplodeista päätelen aina. Aamulla kun horsmat kukkivat rautatien penkereellä. Yöllä kun metsä on lasia ja valaistu väriaineella. Odotan sinua tuona vanhan tammen. Aamuun asti vedestä nousee kasvi. Lelukaupan myyjä on eilen tehnyt itsemurhan. Lapset siis tänään lelukauppaan tekivät retken turhan. Mikään ei kestä, vanha valta murtuu. Paitsi yksi, vedestä nousee kasvi. Vedestä nousee kasvi. Natossa 5 kotiväestä tuuli terveiset vie. Nato. Tämä toinen puoliaika on oikeastaan, voisiko sanoa, poikkileikkaustuotontoni monista tyylilajeista. Kuullaan rockia, jatsia, countrya, soulia, myöskin ehkä otteita ruotsinkielisestä tuotannostani. Ja tuossa nyt oikeastaan politiikkaa jo sivuttiinkin. Ehkä jokunen kuitenkin myöskin yhteiskunnallisesti kantaa ottava biisi. Olen tässä ollut, laskeskelin 6 vaalit, mitä tässä maassa on pidetty, niin kaikissa ehdokkaan. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Otin osaa miltei joka tenttiin. Vaalikoneet vastailin, pisteet kotiin keräsin. Sitten oli teidän vuoro vaikuttaa.
Europarlamenttiin. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Europarlamenttiin. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Ehdolla on myöskin Seppänen. Viisas mies hän onkin, myönnän sen. Äänestäkää ketä vaan. Se ei mua haittaa, mut älkää sentään ei ja Riitta Korhola. Onko väliaplodit sen? Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Europarlamenttiin. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. Tahdoin päästä Europarlamenttiin. I don't wanna live in Finland anymore. This is a land of Nazi pigs. I don't need no pop star shows or idols to get my kicks. Take me where people dare to live and love without hate. Equal rights and everybody fights for the communist state. Back in the DDR, where everybody is a star. Trabant is my car. Back in the DDR. Back in the DDR. Don't leave me in this bar. Take me where you are. Back in the DDR. The girls are pretty and the weather is fine. Everything is free. Working in a farm or factory, well, that's the life for me. I don't wanna be a millionaire or somebody's slave or fool. In USA I would not stay, but East Germany is cool. Back in the DDR, where everybody is a star. Trabant is my car. Back in the DDR. Back in the DDR. Don't leave me in this bar. Take me where you are. Back in the DDR. Take me where you are. Back in the DDR. Back in the DDR. Teko, sillä en puhu ruotsia. Mutta kaivoin muistini kätköistä kaikki keskikoulun ruotsin kirjan sanat ja niistä kokosin laulun nimeltä Vi ska spela rock. Skolan är slut, eleverna rusar ut. Jag kan inte vänta en enda minut. Temperaturen stiger upp. Kan du höra i ditt öra? Vi ska spela rock, det kan vi så väl ikväll. Putte kommer med sina trummorna strax. Pelle håller på att spela electric bass. Stämning är riktig, det är mycket viktigt. Kan du höra i ditt öra? Vi ska spela rock, det kan vi så väl ikväll. Kunde ni klappa lite händerna för mig? Men ingen panik. Ingen panik. Låtar
jättebra. Ni tar en paus nu. Allihopa sjungar och hoppar i luft. Pelle spelar bra och Putte ser ut lite tuff. Temperaturen stiger upp. Kan du höra i ditt öra? Vi ska spela rock, det kan vi så väl ikväll. One more with feeling now. Vi ska spela rock, det kan vi så väl ikväll. Men ingen panik. Vi ska spela rock, det kan vi så väl ikväll. Down, everybody glad. The radio has the good news. Kekkonen is back. Radio has the good news. Kekkonen is back. He is back. Suddenly I awoke feeling kind of sad. Suddenly I woke feeling kind of sad. It was just my imagination. Kekkonen is back. Kekkonen is back. Viisut vikkelät ei oo jatsin voittanutta. Tunnelmat hienoimmat loihtivat soittajat. Nuo taitavat ei oo jatsin voittanutta. Saa nähdä värejä ja kuulla ääniä. Syleillä sfäärejä ei oo jatsin voittanutta. Ja vaikka mintuliköri tuo teille läikähti, turhaan yleisö säikähti. Ei oo jatsin voittanutta, ei oo jatsin voittanutta. Funky, funky, funky shit. Play that funky shit. Funky, funky, funky shit. That's it. James is brown and the night is black. Funky, funky shit. See that girl, she got glass and a very nice piece of ass. Funky, funky, funky shit. Play that funky shit. Funky, funky, funky shit. Shake it. Sitten tietyllä tavalla toiseen laitetaan mustasta musiikista vitivalkoiseen, amerikaana, countryin, hillbillyin. Mielestäni onnistuneimpia countrybiisejäni on laulu nimeltä Don't Sit on My Stetson Hat. Attic door was open, began a country song. I found a Stetson hat that to Grandpa did belong. Good time country music is everything I need. Sing with me my song, a happy song indeed. Don't sit on my Stetson hat, don't shit in my Stetson hat. Otherwise I am not glad, just simple as that. Second verse is hardest, Grandpa he knew that. That is why he gave me this worn out Stetson hat. This hat is filled with magic, this hat is filled with joy, and it should be so tragic to lose this hat, oh boy.
Don't sit on my Stetson hat, don't shit in my Stetson hat. Otherwise I am not glad, just simple as that. Don't sit on my Stetson hat, don't shit in my Stetson hat. Otherwise I am not glad, just simple as that. I make my living the hard way. The guitar sling every night. I hope and pray for a hit record that would make me rich and set me free. But a hit record was never meant for me. I'm a loser. Long time ago I had to admit, but I keep on trying, I keep on fighting, I never quit. And when I die and go to heaven, I know I will be satisfied, 'cause Jesus will give me a gold record just because I tried. Yeah. My son, if you ever go to show business, take my advice, accept no more, no less. Rewards and money, they won't set you free. Follow Jesus, he gave a gold record to me. Rewards and money, they won't set you free. Follow Jesus, he gave the gold record to me. Tyttönimi on Jaana S. Hän on laiha kuin nuorisokeihäs, mutta oikeista kohdista silti vaan. Tanssimaan. Hän rakastaa mua vaan ja jokaista ohikulkijaa, joka hänelle silmää vilkuttaa. Hänen isä on rikas ja äiti kaunis. Ja Jaanan horoskooppi on kaunis. Ja hieman runoutta teille. Hän sanoo, mennään naimisiin. Ja niinhän me joka ilta tehdäänkin. Hän rakastaa mua vaan ja jokaista ohikulkijaa, joka hänelle silmää vilkuttaa. Suuret kiitokset. Olemme siirtyneet grande finale vaiheeseen. Tässä vaiheessa haluan viedä teidät vielä takaisin kultaiselle 70-luvulle. The golden 70s. Remember the golden 70s. With the monster hit. The monster hit. On se hyvä, että tässä maailmassa on vielä jotain tavallista, joka ei sekoile, ei vaan sheikkaa, eikä ole kultaan ankkulista. Kauppaopiston naiset, ne todella kääntää mun pää. Put your hands together for me. Kauppaopiston naiset, yeah. Ne todella kääntää mun pää. Kauppaopiston naiset, ne todella kääntää mun pää. Pitäkää pieni breikki, me riideltiin ja sovittiin. Mä sanon juu, sä sanoit, ei mä sanon juu, sä sanoit, ei mä sanon juu, sä sanoit, ei mä sanon juu. Kauppaopiston naiset, ne todella kääntää mun pään. Kauppaopiston naiset, ne todella... So you can't stop rocking! Kauppaopiston naiset, ne todella kääntää mun pään. I'm gonna raise a glass, I'm gonna raise a holler.
started working all summer just to turn out $100. Well, I called my baby, I'm trying to send an 8 mile, but there's no time, son, you gotta work it. Sometimes I wonder, how am I gonna do, but there ain't no fuel for the sun, what's up, all this so nice. Ja todella kääntä. Jatkamme katkeraan loppuun asti kappa. What's the hands together for everybody? Kappa opintoon naiset. Ja todella kääntää mitään. Jatkamaan. Rentosi sulle jättiläisauto viulun sai palkasti ikuisen ystävyyden. Menimme katsomaan tuulen tie. Tuli täysin, mutta niiden kappa opintoon naiset. You have been a wonderful audience. It's been a pleasure talking to naiset. I am leaving the building very soon. But we'll meet again some sunny day. One more! Keep rocking on naiset. Wow! Talking to naiset. Hyvä kesän jatkoa, kääntää mun pään. Ow! Suuret kiitokset. Olitte suurimmainen yleisö. We'll meet again some sunny day. Todellakin suuret kiitokset. Tässä voisi reuhata vaikka koko loppuillan, mutta... Meillä on aika. Onko niin? Esitän yhden pienen biisin, joka ehkä summaa koko tuotantoni, mutta myöskin nämä hetket, jotka olivat jälleen kerran ainutlaatuisia. Haluan kiittää tekniikkaa, Hepua ja Jormaa ja koko Toijalan kellariteatteria tästä ainutlaatuisesta tunnelmasta ja kivoista fiiliksistä. Toivottavasti tapaamme viimeistään vuoden kuluttua. Olisiko se mahdollista? Aivan varmasti. Tässä laulu, joka kertoo episodista muutama vuosi sitten erään kahvilan terassilla. Sen terassin kaiteelle lennähti pieni lintu, ja sitten se lennähti pois. Ja tämä näennäisen vaatimaton episodi innoitti kappaleeseen Hello Kottarainen. Omistan sen nyt teille, ja tämän laulun myötä toivotan teille hyvää loppukesää. You have been a wonderful audience. Hello Kottarainen, how are you today? Hello Kottarainen, how are you today? I'm feeling pretty good, I hope you're the same way. You got two little wings, enough for you to fly. You got two little wings, enough for you to fly. Well, you don't need no more to touch the sky. Well, goodbye Kottarainen, I guess it's time to go. Well, goodbye Kottarainen, I guess it's time to go. But I hope we'll meet again, 'cause I enjoyed your flying show. Hyvä kesä. Vuonna 2010 lauantaina kello 19.